Joo, keskiviikko aamua ja kello on tuossa varttia vale 20:20. Lähdetään käymään kerhossa, lasten kerhossa, pyörähtämään ja siitäpä se keskiviikko lähtee sitten käymään. Eipä siinä sen kummasempaa tapahtumaa ole aamulla. Huomenna varmaan on taittaa olla sitten se, ehkä se Stalinin haku. Tässä Kouvolassa lähtee käymään ja näin muista. Sitähän muuta on kysytty, että olitko tupeikon, niin sano en ollut. Tupeikon on ohi vissi ja meikä ei mihinkään tupeikon niin mene, että tupeikon ihan nimenomaan semmonen business, millä kääritään faneilta rahat pois ja minun näkemistähän ei tarvi maksaa, että meikä jos järjestää, niin meikä järjestää torilla omaa miitin, missä minä jaan sitten katsojille nuorille niin tarroja ja hikeä ja näin, että semmosen minä järjestän, jos itse järjestän. Sitä ei tarvi maksaa mitään. Ja näin, ja näkköhän muuten ihmiset muuten, niin minua, kun tuolla Kiurumellekin liikut, niin jonnet aina kahtoo, että terve. Näin, niin näkkee, eikä maksa mitään. Niin. Mutta tupeikon on business. Jos siinä ei olisi rahasta kysymys, niin koko tupeikon ei olisi olemassa, että sitä ei sen takia järjestetä hyvyyttä, että fanit saisi tavata niitä suosikkitupeittajia, ei todellakaan, vaan rahan takia. Jos ei se rahasta kysymys, niin koko tapahtuma ei olisi. Näin yksinkertaista se on. Ja jossain vaiheessa minä soitan pitte ihan tuossa Kiurunveen torilla semmoisen just, että minä käyn sinne faneille jakamassa vähän kalajonnelle jikejä ja tarroja ja näin. Vähän rupaatellaan sinne terve ja näin. Ja jonkun ohtaan kirjoitetaan nimmari ja se on siinä. Sen kummasen posee tarvii olla. Eikä maksa mitään. Ei sinulle, ei kellekään muullekaan. Näin se pitää homma toimia. Mikä ohjelma? Siellä on joku Pinokkio menossa. Joo, lähdetään tästä kerhoon ja kerhoon lähdetään tästä. Lähdetään nyt, niin lähdetään tästä. Tiedä ihan varmaksi, missä se on nyt. Lähdetäänkaan. Kerhoon lähdetään. Niin. Mutta, ei muuta kuin Eelis, ei kun Eemi. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Lähdetään. Kerhoa kohti. Muistakaa, minun näkeminen on maksutonta. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.